Moikka! Tässä on kysymys kristallivaloverkkoon kytkeytymisestä. Eli miten se tehdään? No, tämä on oikeastaan, voi ajatella, että tämä on niin kuin meditaatio. Ja mä kokeilen sen nyt ohjata tässä sillä tavalla, miten mä sen itse teen. Ja saa liittyä mukaan. Eli aina ensimmäinen asia on laittaa oma valo päälle. Ja tämä tapahtuu siis omalla intentiolla. Päättää, että nyt minä laitan oman valoni päälle, jos se ei ole päällä. Monillahan se on jo päällä. Ja sitten on hyvä vielä kääntää se valo itseenpäin, sisäänpäin. Ja purkaa siitä kaikki harsot ja esteet sen valon loistamisen tieltä. Ja sitten voi vielä laittaa sen, kääntää ikään kuin, ajatellaan, että alitajunnassa olisi sellainen ruuvi. Voi kuvitella sellaisen ruuvi, josta se valoteho voi säätää, niin se voi säätää ihan maksimiin. Nyt näinä aikoina ei haittaa enää. Voi olla ihan maksimivalossaan. Ja se maksimikin voi muuttua eri aikoina, mikä se on. Mutta ikään kuin näkisi mielessään alitajunnassa sellaisen niin kuin säätöruuvin ja sitä vaan käännetään, kunnes se on 100% se oma valo. Ja sitten viedään huomio omaan sisäiseen kristalliin. Mä en tiedä, sitä ei ole kaikissa meissä, mutta okei. Kuitenkin monilla meistä on sellainen. Ja sitten me voidaan niin ottaa se huomioon kohteeksi ja tarkastella, että onko se kristalli eheä. Ja onko se pystyssä vai onko se kaatuneena meissä. Ja jos se on kaatuneena, niin mikä sen perustus on, onko se perusta kunnossa. Ja voidaan esittää sellainen toive, että nyt se perusta tulee kuntoon ja se kristalli nousee pystyyn siihen perustaansa ikään tukevasti olemaan meissä ja niin kuin hyvällä tavalla suojattuna niin, että sitä ei voi kaataa tai mikä ei voi hajottaa sitä kristallia eikä sitä perustaa. Ja sitten me voidaan tarkastella, että onko se kirkas. Ja jos niin kun ollaan tästä epävarmaa, niin voidaan pyytää, että nyt korkeamman itseni ja kaikkien sen hyväksymien auttajien tuella, niin kaikki avut tulee sille, että se kristalli puhdistuu, kirkastuu. Ja sitten me tullaan tietoiseksi siitä, että äitimaalla on myös kristalliydin, ihan valtava äitimaan kristallisydän ikään kuin. Ja nyt me siitä meidän omasta kristallista käsin me ikään kuin otetaan yhteys äitimaan kristalliin ja kytkeydytään siihen, että meidän juuri kulkee meidän kristallista äitimaan kristalliin, joka on äitimaan ytimessä. Ja nyt me ollaan sitten äitimaan kristalliin yhteydessä. Ja sitten me sallitaan, että sieltä tulee kaikki apu meille ja toisaalta meidän valo saa virrata tämän meidän kristallin kautta äitimaan kristalliytimeen myös. Ja sitten me ollaan tietoisia siitä, että tehän sitä sanoisi, se ei varsinaisesti ole maan ympärillä, vaan se on enemmänkin niin kuin kaikki ne kristalli-ihmiset, jotka on kytkeytyneenä ja sitten kaikki kristallit, jotka on kytketty tähän äitimaan kristalliin, ne muodostaa sellaisen niin kuin kristallivaloverkon, jolla on paikkoja, ihan sellaisia fyysisiä lokaatioita tässä todellisuudessa ja ihmisissä. Ihmiset voi kytkeytyä ja konkreettiset kristallit voidaan kytkeä tähän äitimaan kristalliverkkoon ja näin tukea koko maan ja koko ihmiskunnan kristallisoitumisprosessia, jossa me kaikki ollaan. Ja nyt me sallitaan, että me kytkeydytään ihan täysin tähän kristallivaloverkkoon. Me sekä annetaan meidän oman valon loistaa siihen verkkoon ja me vastaanotetaan kaikkien muiden valo.
itseemme. Me sallitaan, että se tulee. Ja sitten me kiitetään kaikkia auttajia. Ja jos me halutaan, me voidaan vielä sallia, että meidän kehon kristallisoituminen jatkuu. Eli meistä tulee yhä enemmän kristallisia. No niin, ihanaa päivää kaikille, kiitos.